Pitäisi löytää sellainen kultainen keskitie, että puhutaan ongelmista, mutta lähtökohtaisesti ratkotaan ongelmia eikä synnytetä niitä. Julkisuudessa, eli vaikkapa mediassa, usein näkyy maahanmuuton osalta vain epäkohtia. No sekin on hyvä, että epäkohdista puhutaan avoimesti, mutta ehkä semmoinen supervoima voisi olla se, että näytetään onnistuneita esimerkkejä. Miten tänne on tultu työn perässä, integroiduttu, tuotu perhe mukana, lapset viihtyvät. Eli tuodaan tämmöisiä onnistuneita esimerkkejä. Se varmaan toisi kaivattua tasapainoa tähän maahanmuuttokeskusteluun. Puhutaan hyvin usein semmoisesta asiasta kuin työllisyysaste. Suomalaisten osalta tuo luku on hieman yli 70, niin sanotun kantasuomalaisten. Mutta Suomessa yli 10 vuotta olleiden ulkomaalaisten osalta tuo luku, työllisyysaste on yli 80%. Eli tänne on tultu työn perässä ja täällä pysytään työelämässä. Hyvä kello kuuluu kauas, eli kullakin tänne tulijalla on omat juurensa, sukulaisensa, ystävänsä, jotka viestivät kenties hyviä asioita Suomesta ja tätä kautta saadaan tänne lisää tekijöitä. Meillä on paljon ulkomaalaisia opiskelijoita, joilla on haasteita löytää kesätyöpaikkoja tai graduntekopaikkoja. Ja jos me tarjotaan näitä mahdollisuuksia näille nuorille ulkomaalaisille, he kenties herkemmin jäävät tänne myöskin töihin. Tässä on selvästi tekemisen paikka. Osa näkee maahanmuuton vain ja ainoastaan negatiivisena asiana ja epäkohtia sisältävänä. Ja sitten ehkä jotkut toiset taas, että kaikki kriittinen maahanmuuttokeskustelu on lähestulkoon rasismia. Eli faktapohjaista, semmoista toisia kunnioittavaa keskustelua, niin se loisi semmoista tasapainosta maahanmuuttokeskustelua.